Olen paljasjalkainen turkulainen ja matkan varrella ehtinyt tekemään jo kaikenlaista elämäni aikana. Olen paljasjalkainen turkulainen ja matkan varrella ehtinyt tekemään jo kaikenlaista elämäni aikana. Olen paljasjalkainen turkulainen ja matkan varrella ehtinyt tekemään jo kaikenlaista elämäni aikana. Olen paljasjalkainen turkulainen ja matkan varrella ehtinyt tekemään jo kaikenlaista elämäni aikana. Olen paljasjalkainen turkulainen ja matkan varrella ehtinyt tekemään jo kaikenlaista elämäni aikana. Olen paljasjalkainen turkulainen ja matkan varrella ehtinyt tekemään jo kaikenlaista elämäni aikana.